toimiva työyhteisö on ihan äärimmäisen tärkeä asia siinä, ja tietenkin johtajat on sellainen asia, jotka raamittaa sitä ja luo sitä pelikenttää siihen koulun toiminta-arkeen, että kun on hyvät johtajat, niin sitä kautta lähdetään sitten toisaalta ne kollegat, se kollegiaalinen jakaminen, kannustaminen ja tukeminen on arjessa semmoista. Erilaiset koulun sisäiset ryhmät, jotka työskentelee joko niin kuin teemoittain tai esimerkiksi vuosiluokkatasolla. Et silloin sitten niin kuin oppilaiden asiat on yhteisiä. Nyt sitä kautta se jakaminen siellä koulun sisällä, että tässä voi olla hyvin erilaisia kouluja ja toimintakulttuureja, mutta se on se, mikä tekee siitä asiasta yhteisen. Se on sitä jakamista ja osallisena olemista, niin kuin me halutaan oppilaillekin. Mutta totta kai se on opettajillakin ihan sama asia, että silloin me ollaan kaikki siinä saman asian äärellä. Tai se, että oppii tuntemaan työkavereitaan muutenkin kuin pelkästään työmaalla jonkun muun asian yhteydessä, niin se jo helpottaa sitä työyhteisön toimimista. Sitten kun on vähän hankalampikin työasia, niin tietää kuitenkin, kuinka sen sitten ehkä toisen kanssa helpommin puheeksi ottaa. Ja sitten meillä oli tässä koulutusta juuri muuttuvan koulun tiimoilta ja mietittiin opettajan kokouksien järjestämistä niin, että ikään kuin aina keskusteltaisikin niistä aiheeksi annetuista kokonaisuuksista pienemmissä ryhmissä ja ryhmät vaihtuisi sitä kautta ja ikään kuin tulisi tehtyä myös sillä opettajan kokouksessa työtä niiden työkavereiden kanssa, jota se ei taas niin kuin luonnollisesti ehkä sitten siinä arjen lukujärjestyksessä olekaan.